Oma tahto ryhtyi poika muurariksi. Omasta tahdosta laastit sannat sekoitti rakennuksilla. Kunnes loppui työn tahti, maistui vain kunnon sahty, vaikka kuinka lupaili, pulloon tuijotti. Tuli miehestä juomari, omasta tahdosta, viljat, hiivat sekoitti, sahti sangossa, kunnes loppui terveys ja tuli mielen kevennys, vaikka kuinka yritti, maistui, tärpätti. Mut lähti mies sairaalaan omasta tahdosta terveyttä hakemaan lääkehoidolla. Vuosi siellä vierähti ja alkoi elämä. Siitä mieli keveni muurari miehellä. Taas ryhtyi muurariksi omasta tahdosta. Laastit sannat sekoitti rakennuksilla. Rakasti myös vaimoa omasta tahdosta. Ja muurari tuli myös pojasta. Hänen omasta tahdosta.